Suomen entinen presidentti Martti Ahtisaari on kuollut 86-vuotiaana. Ahtisaari toimi presidenttinä ennen Tarja Halosta. Alkuperäiseltä ammatiltaan hän oli opettaja. Ahtisaari tunnettiin ympäri maailmaa taitavana rauhanvälittäjänä. Hän siis auttoi sodassa olevia maita neuvottelemaan ja sopimaan rauhasta. Ahtisaari vaikutti esimerkiksi siihen, että Etelä-Afrikkaan kuuluneesta Namibiasta tuli itsenäinen maa. Rauhanneuvottelijan työstään Ahtisaari sai vuonna 2008 ensimmäisenä suomalaisena Nobelin rauhanpalkinnon, joka on yksi koko maailman arvostetuimmista palkinnoista. Presidentin kuolema on aina iso uutinen ja koskettaa monia suomalaisia. Myös presidentti Niinistö piti Ahtisaaren muistoksi puheen. Surun ja menetyksen keskellä me tunnemme samalla syvää kiitollisuutta Martti Ahtisaaren pitkästä ja vaikuttavasta elämäntyöstä Suomen ja maailman hyväksi.